olisi ajokorttia. Eikä se nyt voi mennä köyhälle kansalle evankeliumia viemään polkupyörällä. En halua mua, ne haluaa mun imagon. Kato, mulla on tää. Kuule, sä voit työtää ton ihan minne sä haluat. Nyt voi päälle, hei, me ollaan myöhässä taas. Kädet on kuivaa. Saattaa jäädä kurkkuun kiinni. Ole Vilma. Tää kuivaa. Nyt menee hyvin alas. Nyt tää kakkas mun päälle. Rakas Jumala, mä toivon paria ihmettä. Pullaa.